Agility Suomi edustavat Itä-Helsingin agility-harrastajia. Valmistautuu 90 Teuvo, 91 Päre ja 93 Ampu. Oli. Mä en tiedä. Mä varmaan rupesin hösyttämään. Se oli myös kepillä ja mä rupesin uudestaan keppi. Mä vein sitä varmaan 5 kertaa. Se vaan katsoi minua. Se varmaan katsoi, se ei tiennyt, että se todella vaan eksinen. Ja sitten Rima putosi tuolla. Mä en tiedä sitten antoiko se siitä kepillä. Viitosta vaan antoiko se huilmaa, mitä en tiedä. Mutta sitten putosi toi yksi Rima tuolla takakierrossa. Ei siinä sitten muuta ollut. Se oli se. Kun se on yksin varmaan se edes. Niin on. Mä varmaan niinku hössätin siinä liikaa. Et kuvittelin taas, että mukaan se ei mene ja se menee. Kuitenkin se varmaan oli menossa. Hyvin takakiertoa. Juu. Ei ollut mitään heikkoa. Riman pudotti oli tietysti ei edes. Kun mä otin sen niinku näin. Niin se oli niin. Joo. Ja näin Helmi poistuu radalta. Tällä kertaa ei tulos